and welcome to the Copycat Tube. I am Hilda, a graphic designer and a YouTube addict from Finland. If this is your first time here, cool! Nice to have you here. This is a channel where I share with you my favorite YouTube content creators and then make some copycat videos with a Finnish twist. If that sounds interesting, feel free to stick around and maybe subscribe and the bell icon and you know the drill. Anyway, without further ado, let's go. My main use for YouTube has always been to have something to listen to in the background while I'm working or doing something else. At first it was mainly music, but at some point when I was looking for something new to listen to, I stumbled upon a Reddit reading video. In a nutshell, a video where some funny or interesting posts from a specific subreddit are read aloud. Unfortunately, I don't remember whose video it was, but I found the content interesting and kept watching more. So, you could say that my YouTube journey truly started with these Reddit videos. The channels I've been watching the most are Sorrow TV, Q-Star, MK and Illuminati, mainly because I really like the personalities of the creators and the way they edit their videos. I think in the future I will make this kind of video for each of them, but today I'd like to share with you someone who I found especially, dare I say it, fresh. What is up, my aesthetic boys? It's Fresh, back with another pleasure drive through internet insanity. On today's expedition, we'll learn about Vin Diesel's anatomy and find out how to get rich quick or die trying. Fresh joined YouTube in January 2018. The earliest video on his channel was uploaded in November same year and is titled r/Nice Guys Fresh, Episode 1. He has been quite active ever since and made videos relating to several different subreddits, including Choosing Beggars, Nice Guys, Nice Girls, Quit Your BS, That Happened, and Entitled Parents. While Reddit reading videos seem to be quite popular, they divide opinions as some feel like it's just lazy content or downright stealing from the original creators. I myself don't use Reddit, but I can understand the frustration of the original posters, especially if they are not credited. I'm a college student that lucked and worked my way into being in a position where I could donate nearly $6,000 to charity. I want to thank my tireless editor, Stevie. Without her, I didn't stand a chance of uploading so frequently. And of course, none of this would exist without you guys. The money wouldn't be there in the first place without you guys watching, without you guys subscribing, and as derivative as many people might see my channel, I know that it can be something different, and I wouldn't have it any other way. For me, the biggest no-nos are monotone voiceovers or bad editing. What I really like about Fresh is his voice and the overall relaxing feeling that his videos have. This is something I'd like to have in my own mock-up video also. Before jumping into the mock-up video I have made, I'd like to share with you my 3 copycat principles. 3 copycat principles! Number 1. No parody. While I might play around and sometimes go a little overboard with some aspects or elements, I don't want to mock any content creator. That's not nice. Number 2. Something borrowed, something me. I try to keep the overall feeling similar, but I will do things with my own twist. Number 3. In Finnish, with English subtitles. I think YouTube needs more non-English content for English-speaking folks. Also, I'd like to concentrate on the topic at hand and not worry about whether I can pronounce squirrel. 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 Squirrel.
Square. You are not even Okay, now that that's out of the way, enjoy. Hei vaan ja tervetuloa takaisin maistelemaan parhaita paloja suomalaisesta internetistä. Olen Freshcat ja toimin matkaoppaanasi tällä elämänmakuisella matkalla. Tänään sukellamme taas vauva.fiin ajatusten tonavaan katsomaan, mitkä ovat päivän polttavia puheenaiheita kansan syvien rivien joukossa. Oudoin asia, mistä teille on suututtu. Uusi asukas suuttui, kun irtisanoin nimissäni olevan nettiliittymän muuttaessani pois vuokra-asunnosta. Soitti ja haukkui monta kertaa. Olimme erään sukulaisnaisen kanssa samaan aikaan raskaana ja hän raivostui minulle todella pahasti, kun minä kehtasin synnyttää oman lapseni keskosena ennen kuin hänen lapsensa syntyi, vaikka hänen laskettu aikansa oli kuukauden ennen omaani. Vieläkin 5 vuoden jälkeen hän väittää, että synnytin lapsen tahallani 2 kuukautta etuajassa. Veljeni vaimo suuttui minulle siitä, että veljestäni ei ole juurikaan napsittu lapsena kuvia ja ettei tällä ole vauvakirjaa, kun minusta löytyy kuvia ja vauvakirja. Yritin siinä sitten selittää, että siinä vaiheessa kun veli on syntynyt, niin äidillä ei varmaan ole ollut aikaa pitää veljelle vauvakirjaa, niin tämä huutaa minulle, että no miksi sinä et sitten ole pitänyt? Meillä on veljen kanssa vuosi ikäeroa. Vertaisnäkökulmasta kuvattu ja kirjoitettu vauvakirja tarjoaisi varmasti hyvin autenttisen elämyksen, mutta veljen vaimo laittaa nyt kyllä hieman liian ison luottamuksen taaperon ilmaisuja projektin hallintataitoihin. Millaisia ovat tuntemanne supersaidat ihmiset, piheistä piheimmät? Mummoni pesi pyykit niin, että ensimmäinen koneellinen oli valkopyykkiä. Poistovesi tietenkin säästettiin saaviin ja kaadettiin seuraavaan koneelliseen. Lopussa oli tummat vaatteet ja se sama alkuperäinen vesi. Tämäkään ei vielä riittänyt. Hän säästi sen pesuveden löylyvedeksi. Voitte kuvitella, mikä palaneen ruumiin haju saunassa oli. Parikymppisenä koulukaverini kertoi ostaneensa aikaisemmin sisustuskaupasta jonkin koristeesineen. En muista minkä, mutta se ei ole oleellista. Kun hän oli mennyt seuraavalla viikolla uudestaan samaan kauppaan, olikin sama esine ollut alennuksessa. Häntä oli alkanut kaduttamaan, kun oli ostanut esineen jo kalliimmalla, ja päätyi ostamaan esineen kertaalleen alesta. Hän kysyi minulta, haluaisinko ostaa ensimmäisen esineen pois häneltä alkuperäiseen hintaan. Joo, en halunnut. Tuntemani kitupiikki on erittäin varakas henkilö. Kun hän soitti minulle ja vastasin, hän toisteli, "Haloo, haloo, ei kuulu", ja sulkee puhelimen. Kun soitin hänelle, halusikin puhua pitkään. Minun puhelinlaskuuni. On yrittänyt toistaa temppua 2 kertaa, mutta en soitellut peräänsä. Kun lähettää tekstiviestin, se on useimmiten 2 sanan pituinen, ja jos sen heti vastaa, hän voi lähettää saman viestin kirjoitusvirheineen uudelleen. Säästyypä siinäkin häneltä sormet. Tuttava perheen isä vahti, että vieraatkin käyttävät vessapaperia 1 ruutu pienellä tai 3 ruutua isolla hädällä. Tätä mantraa hoki vessanoven käydessä. Toivottavasti kyseinen isä ei käynyt jälkikäteen tarkistamassa, oliko kyseistä elämänohjetta noudatettu. Tualettiaiheesta puheen ollen, tällä kanavalla pyrimme tarjoamaan vain sofistikoituneinta viihdettä, joten olen valinnut päivän viimeiseksi puheenaiheeksi mitä kypsimmän ja klassisimman ajatusten vaihdon. Noloin pierusi. Joskus yhden seurustelusuhteen alussa maattiin lusikassa ja mä unissani päästin niin jäätävän töräyksen, että herättiin siihen molemmat.
molemmat tietysti myös esittivät nukkuvaa. Myöhemmin, kun oltiin pieruvaihe saavutettu, tämä mies kertoi mulle, että hänellä oli suunnilleen kassit tärisseet siitä sen pierun voimasta. Ei ehkä niin nolo, koska kukaan ihminen ei kuullut, mutta huvittava kuitenkin. Istuin pöydän ääressä ja päästin pitkän pierun, joka kuulosti joltain moottorin revittelyn ääneltä. Kissani heräsi ja ponkaisi järkyttyneenä pystyyn. Se katsoi minua silleen, "Kuulitko sinäkin tuon?" ja alkoi tuijottaa ikkunasta ulos hermostuneen näköisenä. Kesti kauan ennen kuin se rauhoittui. Osku parkaa. Isäni pieree aina ja kaikkialla. Nyt poikkeusaikana hän on myös tällä tavoin hankkinut itselleen turvaväliä. Tuohan on oikeastaan aika nerokas taktiikka. Erityisesti jos kanssaihmisillä ei ole maskia. Pitääpä laittaa korvan taakse. Siinä olikin kaikki tällä kertaa. Toivottavasti liityt seuraani myös ensi kerralla, kun suuntaamme digitaalisen huvipurtemme kohti keskustelupalstojen kätkettyjä helmiä. Welcome back! Hope you liked it. Okay, so some thoughts before the end of this video. Instead of Reddit, I decided to use one of the most popular discussion sites in Finland, vauva.fi. Most visitors use the site without logging in, so that's why I didn't include any names, as it would have been just vierailija, which means guest. Links to the full threads are in the description, so if you are interested, feel free to check them out. I had fun being the Fresh cat, though I don't think my voice unfortunately compares to Fresh, at least now. Maybe someday. Overall, I'm quite satisfied, but I'd love to hear what you think. Also, if you are interested, I could make a separate video where I go through the After Effects file of this mock-up video, and I could show you how I did this or that. So that's all for today. This was the very first video on this channel, and I hope that you had as much fun as I did. I'm already making the next video, and I have lots of different kinds of ideas and plans, so stay tuned. I'm Hilda, your friendly Finnish copycat, and I hope to see you next time. Moi moi!